Nyt kuulkaas katsojat, me ollaan päätetty, että pistetään tää kirves tosi toimiin ja myöskin testiin, sillä tutkiva journalismi on elämän suola, ainakin meille toimittajille. Sen takia meillä on tuollainen kiinalainen halkomiskone, mikä vaatii ei vain kauraa, mutta myöskin sähköä ja painii suurin piirtein samassa hintaluokassa kuin tää suomalainen keksintö. Katsotaan, kumpi voittaa. Tämä toimii läskienergialla. Hyvä. Oletko valmis? Valmis olen. Selvä. Paikallaan ne valmiin. Hop, hop, hep. Valmis. No siinä ei todellakaan kauaa mennyt. Kyllä mä tän niin kun sain puoliksi pilkottua. Heikki, tää käy todella nopeesti. Näin se käy. Aivan uskomattoman nopeesti. What can I do?